Hyvää iltapäivää. Nyt on semmoinen tilanne, että on tämä Juutaksen tähti tuolla takana ja sitten se, mä en tiedä onko tämä Otavasta yksi tähti tipahtanut vai mistä se on tuonne tullut, mutta että kumminkin tähti. Nyt päästy taas uuteen kiitoon näiden videoiden suhteen ja ruvetaan näitä taas paahtamaan ja paistamaan, eikö tekemään näitä videoita. Se on pakkaspäivä tänään ja on tammikuun 1. päivä ja on muuten saatanan kylmä tuolla ulkona Kusikaarelle jääty. Että siitä me lähdetään liikenteeseen. Jos Opeli lähtee liikenteeseen, niin me lähdetään liikenteeseen, mutta muussa tapauksessa me vaan lämmitellään uunia. Että kesää ootellessa ja Kalajoen hiekkoille lähdetään sitten paistattelemaan pötsiä. Että sillä lailla. Mutta mukavaa vuoden alkaa.